Tähän mennessä Lapin ammattikorkeakoulusta ja edeltävistä oppilaitoksista on valmistunut hyvää matkaa yli 18 000 opiskelijaa. Eli meidän alumniverkostomme on näin laaja. Todella hyvää opetusta ja laadukasta opetusta. Opiskelusta jää tosi hyvä kuva ja kokemus. Ja sen takia, kun koulusta on saanut niin hyvät lähtökohdat ammattilaisuralle, eli työelämään, niin sen takia sitä haluaa tulevia alan ammattilaisia sitten tällä tavalla niin kuin tukea ja heitä niin kuin auttaa sitten eteenpäin. Haluaisin välittää sellaista ajatusta, mitä mulla ei itse silloin opiskeluaikana ollut. Ja toivoisin, että tietenkin niistä opiskelijoista ne sais minulta jotain ja he olisivat sitten fiksumpia silloin, kun valmistuvat, verrattuna siihen, kun minä valmistuin. Ne verkoston kautta tulee ne parhaat vinkit, myöskin semmoisista paikoista, mitä ei koskaan avata yleisiin hakuihin. Ja kaikki apu, mitä ikinä saatat tarvita, on se sitten ammatillinen tai henkilökohtainen apu, mitä tarvii joltakin toiselta alan osaajalta. On ollut tosi mielenkiintoista kuulla niitä muiden uratarinoita ja miten he on kokeneet Lapin AMKissa opiskelun ja mihin he on sitten koulun jälkeen päätyneet siellä työelämässä ja kuinka moninaisia ne voikaan ne urapolut sitten olla. Et etenkin ne muiden urapolut kiinnostaa kovasti. Niin, kyllä semmoiset verkostot, mitä esimerkiksi tämä Lapin ammattikorkean alumniverkosto tarjoaa, niin kyllä niistä on vaan hyötyä, ettei siitä mitään ylimääräistä työtä koidu. Ja minun mielestä on hirveän mukava käydä kertomassa niille nuorille ja hirveän mielellään, minusta, ainakin minulla on itsellä sellainen tunne, että he kuuntelee, että mitä me halutaan tuua sieltä työelämästä niin kuin heidän tietoisuuteen. Ja koulun näkökulmasta on tärkeää tietää, että missä mennään tänä päivänä siellä yrityksissä, minkälaista osaamista tarvitaan sinne. Omallekin työpaikalle työharjoittelujen ja muiden kautta en varmaan olisi saanut semmoista porukkaa meille työharjoitteluun, mitä nyt kun tuntee ammattikorkeakoulun puolella opettajia ja ammattikorkeakoulun työntekijöitä ja muita, niin ne on tavallaan se tiennyt mulle suositellakin sitten tietynlaisia työharjoittelijoita sinne meille pankkiin. Kun Lapin AMKia vertaa muihin Suomen ammattikorkeakouluihin, niin silmiin pistävä ero on se, että me olemme panostaneet selvästi keskimääräistä enemmän tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiotoimintaan. Meillä on täällä hyvää kosketuspintaa. Lapissa on aktiivisia yrityksiä ja varsinkin matkailu- ja tekniikan alalla meidän TKI-toiminta on hyvin vilkasta. Lapin AMKn alumneista tekee erityisen se pohjoinen ulottuvuus. Meillä on semmoinen tehemmä pois -asenne, mitä harvoin näkee tuolla muualla maailmassa. Että kyllä niin kuin pohjoinen ympäristönä ja työympäristönä antaa varmasti myöskin etelästä tulevalle hyvin paljon. Tietysti se myös, että meillä on monen eri alan ihmisiä. Ja me katsomme, että näiden eri alojen ihmisten kohtaaminen, siinä on se iso vahvuus. Itse olen erittäin tyytyväinen siitä, että meiltä valmistuneet ovat aktiivisesti mukana opetuksessa. Tämähän kumminkin on ammattikorkeakoulu ja se tarkoittaa, että työelämäyhteisö on meille erittäin tärkeä. Ja toivottavasti sieltä syntyy kipinää tehdä jatkotutkintoa ylemmän ammattimuodossa. Sanotaan, että ei ole ilmaisia lounaita, mutta kyllä siinä vaiheessa, kun lähtee mukaan tuohon alumnitoimintaan ja pääsee sinne ilmaiselle lounaalle, missä pääsee verkostoitumaan, niin kyllä se kannattaa ihan niin kuin henkilökohtaisella kokemuksella, niin siitä on hyötyä ja se johtaa yleensä tulevaisuudessa sitten johonkin hyvään.